Turussa aiomme nyt perehtyä siihen, minkälaista on hyvä, toimiva ja ystävällinen taksipalvelu. Ja Mikko, Turun taksiasema Oy, sä oot just oikein mies kertomaan meille tilanteesta tällä hetkellä. Mitä sun mielestä kuuluu hyvään taksipalveluun? Niin kyllähän taksimaailma muuttui 2018, kun taksilupalaki muutos astui voimaan heinäkuussa. Ja sen jälkeenhän taksien hinnat pomppasi ylös, turvallisuus, luotettavuus, kuljettajien ammattitaito, ne kaikki muuttui silloin. Ja siitä asti mekin ollaan vähän kärsitty kyseisestä ongelmasta. Lähinnä kun taksi on, ei pelkästään meidän firma, vaan kaikki muu, niin taksi on aina vain taksi firmasta riippumatta. Nyt kun mä katson sinua tässä vieressä, niin asustus, pukeutuminen on kyllä kertakaikkisesti jo sellainen luottamusta herättävä. Tämä varmaan jotenkin kuvastaa teidän yrityksen niin kuin nyt sitä taksipalvelua, johon kuuluu se, että miltä se kuljettaja näyttää. Kyllä, eli me ollaan lanseerattu palvelun verran parempi kuljetus. Ja siihen osana on yksi kuljettajan pukeutuminen, autojen siisteys, autojen tyylikkyys, luotettavuus, turvallisuus. Niin kuin äsken sanoin, mistä taksiala tällä hetkellä kärsii, niin ne ollaan otettu meille sinne kärkihankkeeksi. Tässä saadaan tutustua teidän ihan niin kuin, voisiko sanoa uuteen lippulaivaan, tämmöiseen hienoon mustaan Mersuun, joka aina herättää kunnioitusta. Ja sitten kun se on vielä sähköinen, eikö niin? Kyllä vaan. Ympäristöystävällisyys on yksi tärkeä asia meille ja siihen me ollaan haluttu myös panostaa. Minkälaisiin niin kuin, tavallaan kokoluokkiin teidän kalusto taipuu? No käytännössä meidän kautta saatu yhden ihmisen kuljetuksesta aina sinne 50-60 ihmisen henkilökuljetukseen ja pakettikuljetukset, ruokakuljetukset ja käytännössä kaikki kuljetustarpeet, mitä asiakkaalla on, niin kyllä me käytännössä voidaan hoitaa ne. Kyllä meillä on yritetty mahdollisimman selkeäksi tehdä hinnoittelu, että asiakkaalla voi turvallisesti ottaa sen meidän auton ja tietää, mitä kyyti paikasta A paikkaan B maksaa. Ja sitten aina, jos on erikoisjuttuja, niin on myös sopimushinta, niin kiinteä sopimushinta. Sitten te voitte vaikka levittää punaisen maton ja champagne-tarjoulukin voi kuulua mukaan. Olen joskus katsonut, onko se Cannesin filmijuhlia, kun siellä aina julkimmat pääsee kävelemään punaista mattoa pitkin. Nyt meidän kautta pääsee punaista mattoa tulemaan tummaan autoon ja ihan arkikuljetuksesta alkaen. Mun oikeasti pitäisi käydä tuolla taidemuseolla. Voisitko sä heittää mut sille taidemuseon mäelle? Ei muuta kuin käydään auto peremmällä. Hei Mikko, tää on ihan mahtavan tyylinen tämä auto, pakko sanoa. Itse en aja vielä toistaiseksi sähköautolla, niin tämä äänettömyys on kieltämättä niin vähän erikoista, jännää, mutta sopii tämmöiseen vähän niin kuin luksustyyliin. Tämä on meidän ensimmäinen sähköauto ja kyllä täällä on mullekin ollut aika opettelua tämän sähköauton kanssa, että tässä on ihan uusi ajotapa jopa opeteltava. Taksin kyydissä saa olla aina varma siitä, että pääsee oikeaan paikkaan sinne, minne on menossa ja voi vaan nauttia maisemista ja tutustua kaupunkiin tällä tavalla taksin kyydissä. Vau. Kiitos kyydistä. Kiitoksia. Tämä oli ihana reissu. Tervetuloa uudelleen. Ja kerro muillekin. Moikka. Kiitos.